Moi! Suomi on tehnyt nyt historiallisen päätöksen ja ilmoittanut hakevansa Naton jäseneksi. Suomi, eduskuntaa kuultuaan, hakee Nato-jäsenyyttä. Mutta mitä tämä oikein tarkoittaa? Mikä Suomessa muuttuu, jos meistä tulee Natomaa? Ja voiko Natoon hakemisesta koitua Suomelle jotain uhkaa? Tällä videolla selvitän vastauksia teidän kysymyksiin Natosta. Tämä on Yle Mix. Nato on useiden maiden liitto, johon kuuluvat maat tekee yhteistyötä ja puolustaa toisiaan liittoon kuulumattomien maiden hyökkäyksiltä. Natoa kutsutaankin sekä puolustusliitoksi että sotilasliitoksi. Tuohon Natoon kuuluu useita Euroopan maita, Yhdysvallat ja Kanada. Suomi ei ole aikaisemmin halunnut liittyä Natoon, mutta nyt kaikki on muuttunut. Vuosikausia Suomessa ajateltiin, että Venäjä on jännittävä naapuri, jonka toimia me kuitenkin jollain tavalla pystytään ennakoimaan, kunhan me pidetään hyvät välit sinne. Me siis ajateltiin, että Venäjä ei tekisi mitään arvaamatonta tai pelottavaa. Mutta sitten ne aloittikin täysimittaisen sodan Ukrainassa, ja ton sodan myötä Venäjä on alkanut tuntua suomalaisista pelottavalta ja epävarmalta. Melkein yhdessä yössä Naton kannatus Suomessa kasvoi ihan valtavasti, ja nyt yli 3/4 suomalaisista haluaa Suomen liittyvän Natoon. Suomen Nato-jäsenyyden esteenä on tähän saakka ollut yksi iso tekijä, Venäjä. Venäjä ei nimittäin tykkää Natosta tai siitä, että muut maat kuuluu siihen. Mutta mitä nyt sitten tapahtuu, kun Suomi haluaa liittyä Natoon? Miten tässä oikein voi käydä? Mä kysyin meidän TikTokissa teiltä, että mitä te haluatte tietää Suomesta ja Natosta. Ja kävin kysymässä näiden kysymyksiä asiantuntijalta. Mulla on nyt tässä vieressä tyyppi, joka tietää todella paljon Suomen ja muiden maiden välisistä suhteista, eli ulkopolitiikasta. Mika Aaltola, ootko sä valmis? Kyllä. Okei, se ehkä niin kuin isoin ja kysytyin kysymys, mitä meille tuli, oli se, että hyökkääkö Venäjä Suomeen, jos Suomi liittyy Natoon? Ei Venäjä hyökkää Suomeen, ei Venäjällä ole siihen voimaa. Olisi vaikea kuvitella, että Venäjä edes yrittäisi tuommoista. Tuommoista, että kyllä Suomessa saa rauhassa olla ja keskittyä omiin asioihin. Mutta Venäjä voi siis tehdä niin kuin erilaisia kiristystoimenpiteitä. Voi yrittää katkaista vaikka sähköt Suomesta tai tehdä kyberhyökkäyksiä tai trollata netissä. Mutta kaikki nämä asiat veisivät Venäjän vaan syvemmälle suohon ja en pidä sitä kovin todennäköisenä. Millä tavalla Nato auttaisi just Suomea, jos me liitytään? No, Nato toimii tämän yksi kaikkien puolesta ja kaikki yhden puolesta perusperiaatteen mukaisesti. Eli autetaan toisiaan, niin kuin, jos ne joutuu hätään ja ongelmallisiin tilanteisiin, erityisesti tämmöisiin, kun puhutaan sodasta, niin pahoihin hetkiin. Niin vähän kolmen muskettisoturin tavoin niin pyritään saamaan koottua niin kuin rivit niin, että kenelläkään ei tule edes mieleen Suomelle tehdä jotain tai Ruotsille tehdä jotain sodan kaltaista, vähän sellaista, mitä Venäjä teki Ukrainalle. Miten tämä Natoon liittyminen sitten vaikuttaisi ihan tavallisten lasten ja nuorten elämään? No kyllä se luo sellaista, että asiat on niin kuin ne oli eilen ja ne on niin kuin samalla tavalla ylihuomenna ja pitkälle jatkossa, että saadaan elää sitä normaalia arkea, saada tavata ystäviä ja vailla niin kuin huolta sen kaltaista tapahtumista, mitä siellä Ukrainassa tapahtuu. Mä kysyn Mikalta kohta vielä lisää teidän kysymyksiä, mutta katsotaan tässä välissä, että miten tuohon Natoon edes liitytään. Nato ei siis ole mikään kerho, mihin kävellään noin vaan sisään, vaan tähän liittyy kaksi vaihetta. Ihan ekaksi Suomessa puntaroidaan tosi tarkkaan, että halutaanko me pyytää päästä jäseneksi.
Seuraavaksi on Naton vuoro miettiä, että haluaako se kutsua Suomen jäseneksi. Me ollaan nyt hoidettu tämä vaihe ykkönen, eli eri puolueet on ilmoittaneet oman kantansa, meidän kansan edustajat eli päättäjät on keskustelleet asiasta ja lisäksi meidän presidentti ja pääministeri on ilmoittaneet oman kantansa. Pari päivää ennen tämän videon ilmestymistä Suomen ylin johto päättikin, että Suomi hakee Natoon. Päätöksemme on historiallinen. Kun eduskunta toivottavasti yhtyy valtioneuvoston ja presidentin kantaan, saa päätös taakseen mahdollisimman vahvan perustan. Meille tärkeintä on Suomen ja suomalaisten turvallisuus. Seuraavaksi on vaihe kakkosen vuoro. Kun ollaan virallisesti ilmoitettu, että halutaan Natoon, niin Suomen pitää vielä vakuuttaa muut jäsenmaat esimerkiksi siitä, että täällä osataan säilyttää salaisia papereita. Ja ollaan valmiita puolustamaan muita Natomaita. Näissä meillä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Kaikki Natoon kuuluvat maat pohtii, että haluaako ne Suomen jäseneksi, ja jos yksikin maa sanoisi, että ei halua Suomea jäseneksi, niin silloin Suomi ei pääsisi Natoon. Moni Naton jäsenmaa on jo kertonut toivottavansa Suomen tervetulleeksi Naton jäseneksi, ja hyvä niin, koska monia huolestuttaa se, että kuinka turvassa Suomi on Venäjän naapurina tätä jäsenyyttä odotellessa. Suomen Nato-jäsenyys toisi meille myös tullessaan uusia vastuita. Ja noista velvollisuuksista kysyttiin TikTokissa myös paljon. Jos Suomi nyt liittyy Natoon ja jossain Natomaassa alkaa sota, niin pitääkö suomalaiset mennä sotimaan sinne? Jos jokin maa joutuu hyökkäyksen kohteeksi, niin muut auttavat sitten tätä maata. Sitten jokainen maa saa päättää itse, että millä tavoin he osallistuvat sitten tähän auttamiseen. Että osallistutaanko kaikin mahdollisin keinoin vai sitten jo tämmöisen kohtuullisin keinoin. Tuleeko Suomeen ydinase NATO-jäsenyyden myötä? No, Natolla ei valtavasti ole omia ydinaseita ylipäätään, että ne on niin kuin jäsenmaiden hallussa olevia ydinaseita, joista osa on korvamerkitty niin kuin Naton käyttöön. Ja ei niitä Suomeen olla tuputtamassa ja tuomassa. No, voiko Nato-maat sotia toisiaan vastaan? No, kyllä semmoisia kahakkoja silloin tällöin on ollut. Kreikan ja Turkin välillä ehkä on kaikkein kovimmat jännitteet, mutta siltikin niin se Natossa oleminen on pitänyt nämä maat pois keskinäisestä sodasta, johon he muuten olisivat voineet joutua. Siellä taustalla historiallisia kalavelkoja ja kaunoja, jotka juuret on niin kuin paljon ennen Natoa. Jos Suomesta nyt tulisi Natomaa, niin meidän pitää olla valmiita puolustamaan muita jäsenmaita ja maksamaan vuosittaista jäsenmaksua, jolla sitten katetaan Naton kuluja. Mutta siis sun jokapäiväisessä elämässä tuskin tulee tapahtua mitään isoa muutosta, vaikka me liityttäisikin Natoon. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Me seurataan tätä NATO-jäsenyyden etenemistä TikTokissa, joten kannattaa seurata meitä siellä. Me nähdään ensi kerralla. Moikka!